Käytämme nyt kalenteria ja tulemme etsimään jonkun yhteisen päivämäärän kokousta varten. Menen ensin kalenteriin, valitsen uusi ja käytän ajoitustoimintoa. Valitaan viikkonäkymä ja menemme heti seuraavalle viikolle. Tämän jälkeen meidän tulee lisätä ne henkilöt, joiden kalentereita haluamme tässä selailla. Näemme tästä näkymästä, mitkä ajat ovat varattuja, joten valitsemme kokoustamme varten jonkun toisen. Valitsemme lähetä ja näille muille henkilöille tulee ilmoitus. Varauspyyntö oppilas 4:ltä näyttää tältä. Ja voin nyt hyväksyä, voin varata sen alustavaksi, hylätä tai ehdottaa uutta aikaa.